Nyt on iso kala kiinni. Oi mahoton. Sait sen kiinni. Voi kato kun se kiskoo. Nyt rautu. Täällä ollaan. Tässä on ympärillä nyt Finnmarkin tunturin ylängöt. Ja liikkeelle on lähdössä ehkä yksi kaikkien aikojen kalareissuista. Nyt jos koskaan ollaan ison raudun ja taimenen jäljillä. Ja se sitten mikä tästä reissusta todella tekee niin saalisvarman, niin täällä on mukana 2 kivenkovaa kalamiestä, Antti ja Kalle. Ja Antti on itse asiassa varmaan mun vanhin kalakaveri. Pienestä asti on yhdessä kuljettaja. Joitakin vaelluksiakin tehty. Mä Antilta on tosi paljon silloin junnuna niin oppia ammentanut. Antti oli aina meistä se, jolla oli enemmän kärsivällisyyttä ja osaamista. Mutta edellisestä yhteisestä vaelluksesta meillä on aika monta vuotta jo aikaa. Että nyt on sitten mukava tauon jälkeen päästä verestään muistoja. Ai että, keli on aivan niin loistava nyt. Melkein kirkas taivas. Ei ole liian kuuma, kohta tulee kyllä yö. Mutta nyt kärsii kävellä. Ja nyt mennään tosiaan semmoiselle kalavesille, että jos sieltä ei tuu rautua, niin eihän sieltä varmasti tuu. Se oli aika liukkaita noin yllättäen nämä kivet. Kyllä siinä on taas rinkassa tavaraa, niin kuin kuvasta näkyy, mutta täällä taas semmosen noin viikon reissuun se leviää. Vaatii nyt aivan naurettavaa köysiä. Kannetaan. Suunnitelma on tässä meillä muutenkin on semmonen, että alussa koitetaan rykästä pikkusen pitemmälle ja sitten vähän höllätään ja naatiskellaan. Näyttää niin ammattimaiselta. No. Kaikkea muuta. Kyllä sinä tiedät. Niin että. Täällä ollaan vähän poroa välissä, kun ollaan Lapissa. Kylläpä nukuttiin hyvin. Se on kyllä kumma, miten ihminen nukkuu aina teltassa kaikkein parhaiten. Ja tuolla kuorsaamisesta päätellen, niin naapuriteltassa nukuttaa edelleen. Ei oo mihinkään kiire. Se on kyllä mahtavaa.
Joo, on vain maailma pikkusen erinäköinen kuin elillalla. Tämä on kyllä kumma homma, että vuosi vuodelta niin aina pikkusen jostakin karsii sitä painoa pois ja sitä myöten sitten kahmii mukaan jotakin entistä isompaa ja raskaampaa. Ei ole koskaan ollut näin paljon tavaraa mukana kyllä reissussa. Ei se ole muuta kuin syö pois sitten. Mutta tuota banaanilaivaa minä en kyllä pohdiskele. Tuolla pinto on rautettu. Nyt aletaan päästä paikoille. Voi mieletön minkä näköinen järvi. Nyt alkaa näkyä eessä pintomista. Kohta alkaa. Kohta lähtee. Tässä on kiviä sen malliin tässä rannalla, että tässä on kotapaikka. Ja kotapaikkaa ei laiteta Kalattomajärven rantaan. No niin, sinne jäi. Se on kivessä. Se on kyllä niin kivessä kuin olla ja voi. Tähän on vain yksi ratkaisu. No ei tullut turhaa kannettua tällekään reissulle banaanilaivaa mukaan. Tässä taas muutama euro säästetään, kun tuolta uistin käy vaan noukkimassa eikä jätetä pohoja. Sitten nää lotkevuu alas. Ja irti on. Hyvin meni. Ja nyt kun täällä kerran ollaan, niin... Ootapa. Kyllä nyt on niinku aivan parasta. Niin lepposa. Lämmintä teepaita kelit täällä vaan meloskella menemään. Et tästä puutu ennen kuin se kalaa tosiaan. Näin kyllä pitäisi olla maailman luokan rautuvesi. Katsotaan, ei tässä vielä hätää oo.
Melkein viikko aikaa. Ehtii yrittämään ja pyytään tyhjää. Tuntuu jotain. Kyllä siellä on kalaa. Onko? Ei. Kyllä se kivissä vaan kävi. Voi että. Hetken jo tuntui niinku se olisi potkinut. Ne on tässä vaan lillutellut tuulen mukana ja heitellyt. En oo melon ollenkaan, mutta tuntuu, että takamus alkaa kastua. Kun alas kahtoo, niin täällä on koko ajan enemmän ja enemmän vettä täällä paatissa. Siitä voisi ehkä päätellä sen, että tämä vuotaa jostakin. Tuo pohjoinen. Joo, kyllä minä lähden tämän vuotamishomma tutkimaan tuonne rantaan. Mutta tämä minun video voittaa pian 13 Oscaria. Tai montako se Titanikki niitä pystejä nyt makasikaan. No ehkä minä en oo se elokuvan päähenkilö Leonardo da Vinci. Tää ei että kannakkanaa kallaa sieltä. Tuolla on niin paljon taimenta kuin kauhaa vaan. Mitä ihmettä? Nähti taimen. Mitä ihmettä? Se on taimen. Tuolla oli kyllä niin paljon taimenta, että ihan Siis millä järvellä nää kävi? Tuo on viereinen järvi tässä. Se pikkulompare. Mä kiipesin tuonne ylös ja katselin, että siellä on semmonen joen semmonen niin leveämä. Siellä pinto on ihan älyttömästi. Joo. Mä menin sinne. Siellä oli pientä taimenta, tuli paljon siitä. Tämän kokosta vai? Ja tätä vielä pienempää. Joo. Sitten mä seurasin sitä ojaa, kun mä ajattelin, että se on kaikkialla taimenta. Ja tulin tuohon ja se on tosi matalaa. Mä ajattelin, että ei, että onkaan tässä taimenta. Sitten Joo. oli eka kiinni, mutta oli jarru niin löysällä, että se karkasi. Ja vähän ajan päästä tuli tämä. Ja sitten jatkoin matkaa. Niin se tulee tosi syväksi tuosta keskeltä. Joo. Se menee heti rannasta. Ja siinä oli muutama tosi iso tärppi. Ja iso tärppi ja valtavia pyörähdyksiä oli siinä matalan reunalla. Mitä ihmettä? Tämä nyt sitten otin ruuaksi. Joo. No mutta sitten tämä reikäasia. Tännehän ne tulee ne nirhaamat yleensä tähän päähän missä istutaan. Tuossakin näkyy olevan, mutta tuo ei ole ehkä läpiästä. Se voisi kyllä teipillä suojata ja no siinä. Tuossa on tuo ainakin ihan selvästi läpiästä. Joo. Se on viime reissulla ottanut kivestä osumaan. Puivataan tämä ensin tässä auringossa ja katsotaan sitten saisiko sen paikattua. Ja nyt lähtee. No niin. Mutta no niin, joko mennään. Mennään. Mitä valtavia pyöräyksiä, kaikkea. Melkein pyöriä. No niin. Let's go. Melkein pyöriäisiä vasta. Sateenkaarikin näkyy siellä. Sateenkaaren päässä on iso taime. Tuossa oli se valtava mulahus, ei kovin kaukana. Ihan mienetä. On kyllä niinkö taimen paikan näköinen. Heittelin tuonne päin, ne oli kunnon tärppi. Tästä vaan. No niin, nyt heitellään. Rannalta katsottuna ainakin. Iso torventari. Tullut. Joo. Voidaanko se kalalla jännä, että paljon tapahtumia hetken päästä ei yhtään tapahtu. Niin, kyllä. Se vähän aikaa näyttää, että mahtitaimen saa jatkaa uiskentelemista. Kummasti tämä niin mainostettu syönti tässä hiipui, kun minä saavuin paikalle. Joo, kyllä se näyttää, että se jäi tänään vielä kalaa saamatta. No, huomenna on taas uusi päivä. Uusi päivä ja uudet pettymykset.
Meidän leiri on ilmestynyt 4. teltta. Moro! On se vai? Mitä ihmettä? Ei tuosta tuli vaan yön. Yön aikana on 4. teltta ilmestynyt leiriin. Joo. Mä vähän teitä ehteen. Tulin tuonne rantaan ensin ja oli Joo. kova sumu, niin mä kahtelin teidän telttaa ja Joo. mä mietin, että te olette varmaan laittanut aamuauringon puolelle. Ja sitten kun tällä puolella oli nämä 2 pientä lampia, niin aika hyvin mä päättelin, että täällä ne ottaa. Mutta Mahtava homma. jossain vaiheessa kun tuossa kiersin, niin mulla tuli ajatus, että voi myös olla, että mä en teitä löyä ollenkaan. Niin, kyllä. Mä vähän niinku otin, että nää ehkä huomenna saatat tulla, mutta Joo. mahtava. Mä tosiaan laittoin Matille ennen kuin lähdettiin kävelemään, niin kuvaan tuota meidän kartasta, että tuohon me ehkä laitetaan leiriä. Siltä varalta, että jos Matti innostuu lähtee tänne mukaan. Sieltä se vain yöaikana on ilmestynyt. No täällä ei onneksi ole mitään pusikkoa, että löytää tai näkee aika hyvin nämä teltat kyllä sitten, jos sä lähellä käy. Joo, no tuosta vasta näin tästä kummun takkaa. Okei. Mä tuolta puolen kiersin. Aa. No nyt alkaa täällä olla sitten jo kasassa semmonen Dream Team, että ei kai tässä voi olla enää saamatta kalaa, vaikka minäkin on täällä. Tuuleksii kyllä kohtuu navakasti, mutta kyllä me nyt lähdetään onkimaan ja tämä päivä on pyhitetty kalastamiselle. Onkaan sieltä jotakin tultavaa. Kyllä tässä alkaa pikkuhiljaa todellisuus iskeä vasten kasvoja, niin kuin tämä raaka pohjoistuuli. Se voi olla, että me ei oikeasti tältä kunnon kallaa saa. Tähän mennessä, no Antti ja Kalle on pari semmoista lyijykynän mittaista taimenta saaneet. Minä en oo saanut mitään. Perusmeininki. Mitä täällä tapahtuu? Minä kuulin, että joku sanoi, että kalaa. Kalahan se siinä. Kato mikä rautu! Komia! Joo. Wow! Voi mielet! Mitä ihmettä? On se yli kilon. Komea. Joo. No ei tämä tunnu, että tämä homma olisi tähän mennessä niin ihan putkeen meillä mennyt. Tällä niin sanotulla kalareissulla meillä on 4 mieheen saatu 1 rautu 2 päivässä. Tai no sanotaan, että 3,5 mieheen, koska Matti on ollut täällä vasta 1 päivän. Mutta ei se saldo niin mikään kauhean mairitteleva silti ole. Niin siihen nähen, että ne tarinat yleensä on sitä, että no siellä Finnmarkissa niin se on ihan sama mikä järvi se on, niin sieltä tulee kyllä sitä kalaa sen verran, kun kehtaa vaan nostaa. Mutta niin, sen lisäksi saldona on meikäläisellä ainakin vuotava backrafti, vuotava kumisaapas ja no niin, eli ei nyt kauhean huonosti vielä kuitenkin, että en valita, vaikka valitankin. Hyvin tässä asiat vielä on. Makkaraperunat on loppu, se on kyllä. Niitä ei enää syö. En tiedä, onko se sitten vaan, että se ei kala ole alkanut syömään. Se voi olla, että tuo pohjoistuuli laittaa nuo raudunsuut kiinni. Ainakin pohjoistuulta moni aina kiroaa niin kuin oikeat kalamiehet, että silloin se kala ei syö. Tiedä häntä. Selitykset aina löytyy kyllä. Mutta nyt
ainakin voi niinkö melko turvallisin mieli sanoa, että vika ei ole kuitenkaan niinkö pelkästään minussa, kun ei tällä niinkö muutkaan hirveästi saa. Tai olisiko se minussa? Ehkä se on. Voisi olla, että se on minussa. Katsotaan, vielä tässä muutama päivä olisi aikaa. Aikaa se kalanapaut. Näin, nyt kun taas yksi hyvin nukuttu yö takana, niin jälleen pystyy ottamaan vastaan lisää pettymyksiä. Tuskin sitä kalaa tulee tänäänkään. Mutta nyt aamupalalla se lähtee päiväkäyntiin. Ketsuppikin vetelee viimeisiään tässä. Ei se rautua oo, mutta eiköhän tätä syö. Pitäisi sitten laittaakin nuo litiimärät vaelluskamppeet niskaan ja kohta lähteä siirtää leiriä. Täällä on kohta melkein kirkas keli. Täällähän on. Vähän kun kuvittelee. Tuulen suunta on kääntynyt vähän. Pikkusen on kyllä. Mutta se on ihan sama kuin meidän teltat on kaikkein tuulisimmalla paikalla, että mistä se tuulee. Juurikin näin. Lähdettiin nyt siirtämään leiriä sitten toisen järven rantaan. Tuo järvi, missä me nyt 2 yötäkin oltiin, niin varmasti hyvä kalapaikka. En epäile yhtään, etteikö siellä isoja kaloja olisi, mutta on niin tuulinen paikka tosiaan, että hankalaa kalastaa. Varsinkin tuosta, kun me oltiin tuolla tuulenpuolisella rannalla. Ja sitten ne lähilammet tuossa koluttiin eilen aika hyvin. Kyllä me nyt lähdetään eri paikasta kokeilemaan. Tuntuu, että tää on kyllä vähän niin kuin hakuammuntaa täällä, että mistä se kala oikein löytyy, mutta tänään se löytyy. Minä melkein luppaan. Maaranta näyttää kyllä matalalta. Katsotaan tuo kuluma tuolta. Mutta joko se kohta rautu nappaa? Kyllä se kohta nappaa. Harma kala. Tää vaan oottaa sitä maagista hetkeä, kun jysää. Nyt iski! Nyt iski! Missä se menee? Hyppää! Ja irtosi! Heti kun se pääsee hyppäämään, niin irtuaa. Oi että! Siinä se oli rautu jo siiman päässä, mutta ei. Sinne se vielä jää. Ehkä kohta. Kalahan se siellä. Sun pitää melkein tuoda se, elää päästä hyppäämään tuossa tähän nahajen haaville. Kato. Onpa komea. Ja nyt me otetaan sitten. Kato, sinä sait raumu! Valtava!
Mahtavaa. Mutta nyt on kuparinen rikki. Nyt on peli avattu. Yes. Ei se iso oo. Onko elämäsi ensimmäinen rauta? Mä en muista. Kyllä mä en oo varma. Elämäsi suurin rauta. Suuri varma, joo. Se on siinä. Yes. Mä just menisin kyllä, että miten ne rautumiehet täällä oikein pärjää. Tää on meidän yksi rauta. Onko? On ne kalamiehiä. Ai se oli rautoampulle. No niin, hyvä. Mistä saitte? Siellä oli 3 sellaista pienempää järviä tai lampia tuolla ylhäällä, niin kartasta näki tai ilmakuvasta, että yksi niistä on syvää, niin Joo. puoleen tuntiin 4 tärppiä siinä. Aika hyvin. Minkä kokoisia? Rauto on pieni. Mitäs taime? Taime on. Niin no siinähän se taime onkin. Kumpi sain? Molemmat se on. No niin, se on kaikki muut saanut kalan paitsi minä. Te kävitte siinä Pitkolaisella järvellä. Joo, käyt. Aika kauan siinä. Siinä ei ollut mitään. Mut siitä, eikö mitkä tuota? Se tuli siitä aikaisemmasta isommasta tuo. Niin siitä, mitä te kiersitte. Joo. Joo. Se on se mukavaa, kun saa vähän kalaakin. Joo. On. Joo. Tää on varmaan säälittävästi mun iso rauta tähän. Ei 370 grammaa oli. Nikola oli kas ihan perätystä ne muutamat tärpit siinä. Laitetaan leiri tähän. On kyllä yököttävä paikka tämä. Ajattelin, että tässä on hyvä leiripaikka, mutta on niin järkyttävä kaatopaikka, että ei tekisi mieli edes jäädä tähän. Kattokaa. Oikeasti. Yksi nuotio, entinen. Ja toinen nuotio. Kyllä ne hyvin nuo alumiinitelökit tuolla pallolla. Aivan yökötys. Ja mitäs täältä löytyy? Mitäs täältä löytyy? Katkenneita vapoja. Nyt siinä on ollut iso kalaa tai sitten oikeasti on vaan mennyt hermot siihen, että kun täältä ei tuu mitään. Paljon terveisiä. Tosi paljon joo. Siimarullia, lasipulloja ja kaikkea koitettu piilottaa vähän kiviä alle tonne. Joo. Pojat jäi sinne leiriin punalihasta paistelemaan, mutta minun pitää vielä omaa kalani tuolta hakia. Nyt on kala. Onko kala? On! Kato, sulla on kiinni! Wow! Minä tuun haavaamaan. Mitä ihmettä? On komean näköinen. Komean näköinen. Missä sun haavi on? Kädessä. Hyvin vettää. Hurjaa. Oh, miten se taistelee. Mahtavaa kalaa. Ei se vielä tuu, että jos oot valmiina. Ja siellä on! Kato! Yes. Komian värinen. Ja minussa kiinni. Hienoa. Ihan se rautu sieltä. Kato. Kyllä kannatti koko yö kävellä. Yes! Nätti kala. On. Joo, ei oo kalamiehen elämää tällä tehty helpoksi, mutta sitten se palaakittee, kun tuolta jotakin tullut. On kyllä semmonen paikka, että tähän voisi tulla huomenna uudestaan. Joo.
Tähän täytyy kyllä tulla. Tää ranta-alue tässä. Hei, yritti! Onko kala? Nyt on kiinni! Siellä on rautu! Nyt on rautu! 2 kertaa se kävi yli. Oi mieletä. Ota hetki. Hei, se haavi unohtui tuonne edelliselle paikalle. Unohtuko? Unohtui. Laiska-alainen kala. Ei tosiaan nyt pysty haavaamaankaan. Laiska-oloinen kala, mikään laiska tuo on. Onpa se syvää mitä tuossa on. Siellä se vilkkuu. Se näytti, että se ei ollut kauhean hyvin kiinni tuossa. Joo. Tuo lotto. Se ei oo kauhean suussa sillä pitkällä. Se varmaan irtoaa aika helposti. Jos tuot sen tänne, niin siellä se onpa hieno, Mä en näe yhtään sitä kalaa. Vähän väärä kuluma, minä melkein saisin. Yes! Nyt se on siellä! Rautuhan se siellä, on se rautumies kyllä. Noniin. Kyllä se sieltä niitä rautoja kiskoo. On se mukava, kun saa välillä kalaakin. No on. Voi että. Huomenna jatkuu. Huomenna jatkuu. Kokeilepa sitten tätä backraftin paikkaamista. Aikaisemmin pistin tuohon makuualustan paikkaliimaa. Se vähän näyttää repsottavaa, mutta mennään sillä. Pyyhkästään vähän tuosta. Ja sitten laitetaan vaan Jeesus-teippi päälle. Ja kyllä mä veikkaan, että se ainakin tämän reissun kestää. Sitten voi kotona katsoa, että saako se jonkun pitävämmän paikkauksen. Pyssyskään se. Vähän kyllä pelkää, että tämä tästä voi lähteä repsottamaan, mutta mennään nyt tällä, eikä se tämän reissuun vältä. Antti tästä jo aamuvirkkuna ehti painua tuonne eilisille rautukiville. Mä lähteä kokeilemaan, miten tämä banaanipaatti vielä kelluu ja lähden perään. Ei se hevillä kaaju. Ei se kaaju. Tässä sitä taas mennään. Matti tuossa totesi, että hänen täytyy lähteä kotimatkalle. Mä jäähän tänne vielä Antin ja Kallen kanssa sillä, että tämä päivä ollaan ja sitten huomenna illasta pitää palata autoon. Nyt lähdetäänpä tavoittamaan se Antti tuolta vastaan. Paatti näyttäisi ainakin toistaiseksi pitävän vettä. Pysytään pinnalla. Tuleeko sieltä mitään? Aika hiljasta on. Hiljasta on. Joo. Niin se on täälläkin. Matilta terveisiä, se aiko lähtiä menemään kotiin kohti tästä kohtaa. Ajaa, se aika sirpaa lähtemään. Joo. Aiko olla tuolla matkalla yötä jossakin paikkaa. Laittaa viestiä sitten, jos löytyy hyviä kalapaikkoja. Noniin, se on hyvä.
Tästä oli äsken ihan hirviä iso rautu. Antti näki niitä kaksi samankokoista, aivan hirviä iso musta varjo meni tuolla, mutta nyt se vaan katosi eikä uistin kiinnostanut. Ei kauhia mikään kala. Ois ollut elämän kalaa kyllä. Onneksi tuli takaisin, etkä ollut niin kaukana tuo kulman takana kiertämässä tätä järveä, kun olit lähdössä tuonne, kunnes rupesi näkymään rautoja. Joo, en yhtään kuullut. Mä vaan kuulin iso rauta ja lähdin juoksemaan. Sitten en kuullut yhtään mitään nää sanat. No ei sitä juostessa kuulu. Ei. Taikasana. Iso rauta. Joo, en kauhean väärässä ollut. Se oli kyllä iso. Nyt on kalaa kiinni. On hieno kala. On tämä päälle kilon. Ja siellä on rautu! Tuli kala. Ai. Kyllähän sitä hajettiinkin. Ei ole ne isoimmat mitä tässä. Ei oo ihan niin iso mitä on nähty. Hieno Todella komea, voi mahota. Semmonen rautu. Hieno. Kannattaa. Joo, kyllä. Mutta ne oli oikeesti mitä me nähtiin, ne oli varmaan 2 kertaa isompia ne oli vielä. paljon isompia vielä. Mä sanoinkin, tää on se viimeisin varmaan mikä tässä pyöri. Näki, että se ei ole niin iso kuin ne ekat. Mutta on hieno. Rautuhan se siellä. Pitää se vielä yrittää, jos tosta se isompi löytyy. Pitää yritetään, ei luovuteta vielä. Ei todellakaan. Kato tulee. Missä minun virveli on? Tää on minun virveli. Tuolla se tulee, kato. Se tulee. Kato. Tuolla. Siinä hirviä rautu. Miksi minulla on tämä kaavissa tämä koukku? Rautu. Minä haluan tuon sitten. Niin minäkin. Hirviä rautu. Kato miten iso se on. Tuo on oikeesti yli 3 kilon rautu. Siinä se on. Kato, tule! Ei tullut. Katso, mutta ei tullut kohta. Se on tuolla. Missä se on? Tuolla. Minä olen nähty. Okei. Mihin se meni? En minä näe ollenkaan. Kun se mennyt tuota toista rantaa pitkin pois. Se voi olla. Joo. Siis tuo oli niin iso rauta tuo. Mä menen taas toiselle puolelle, niin saadaan... Joo, se voi olla ihan hyvä taktiikka. Nähdään molemmalta puolelta. Joo. Se on siellä! On hieno rautu. Mahoton paikka. Nyt on iso kala kiinni. Oi mahoton. Sait sen kiinni. Voi kato kun se kiskoo. Nyt rautu. Ui miten komea. Oi! Mahdoton. Kato minkä näköinen. Ei morjes. Ui hirviä. Mahtava rautu. Ihan mieletön. On tuo paljon isompi kuin On. Tämä alkaa olla 1,5 kilon kalaa. Hirviä rautu. Mä haluan nimittäin kans tuommoisen. Tien. Siinä on. On todella hieno kalaa. Oi mielet. Tämän takia tänne on tullut.
Vieläkö niitä tulee lisää? Onko? Kivi. Kirtos. Katoan Kalle, kun löydettiin kalapaikka. Komia rauta. Laiha kalaa kyllä. Se on niinkö katkaa täynnä tämä maha tuossa. Siitä lähtee herkkua maistumaan. Menisikö kokonainen puolikas? Taitaa kypsää olla. Kihukin tuli tuohon teltä ulkopuolelle huutelemaan, että riittäisikö hällekin? Kattokaapa huviksen, että tämän takia täällä oikeasti ollaan. Ai että missä paikassa saa taas olla. No oikeasti täällä ollaan sen takia, että täällä on kännykkäkenttä ja tuolla on Antilla sometauko menossa. Tässä on nyt rinkat heitetty selkää viimeistä kertaa tälle reissua ja lampsittu jo puolipäivää täällä tämmössä kohtalaisen kosteassa kelissä. Mutta ei tässä enää hirveän montaa kilometriä meillä äessä oo. Viimeiset alamäet. Tämä on helppo. Kuulemma hirviä reittivalinta. Onhan tänne pusikkoon ajauduttu. Ilma on semmonen kohtuu kosteanpuoleinen tässä. Tuolla vapaaputki näkyy. Tänne tultiin, ettei oo pusikkoa ja mennään vaikka ainoasta pusikosta turhaan läpi. Pelkää pusikkoniemi. Minä sanon, että ei tarvitse tulla minun reittivalintoja pitkin. Oi vai. Viimeisiä pusikoita viiään. Ehkä toki olisi voinut kiertää. Kuuntelin tuolla puskassa, että ihan niinku uistin olisi kilahtanut. Ja nyt kun katsoo vavan kärkä, niin sinne meni lotto. Se on siellä puskassa. Käytkö hakkeen? Enkä hakemaan. En löytäisi enää sitä sieltä.
Mutta kyllä se alkaa olla sen verran märkä tämä meininki täällä ja ite kullakin tietynlaista pizzan kiiltoa silmissä, niin minä sammuttelen kameroita täältä ja totean, että ei se ollut Finnmarkki kyllä taaskaan maineensa veroinen kalapaikka meille. Mutta ei harmita kyllä silti ollenkaan, että tultiin tänne. Kyllä tämä on elämää. Tämä on vapautta. Nyt ne kamerat kiinni. Mutta tää on se haaste, kun ne jää tänne kasvien luokse. Joo, irtosi. Ei tuu kallaa ja tuulee ja sattaa vettä ja kumisaapas vuotaa. Tää on kylmä. Tämmöstä se on. Mutta asiat voisi olla paljon huonomminkin. Tässä saattaisi olla vaikka kotona tai töissä. Katsotaan miten me kameran kanssa pysytään poikien perässä. Mutta ruotoja en ehkä kaipaa. Läs kaajat koko... Miksi mulla on ketsuppipullo tuossa kameran alla, että minä en pysty sitä käyttämään? Tämmös vitsi. Noin. Sipsit laitetaan sinne alle. Roska meni suuhun. No kyllähän se tämäkin alas menee. Nyt alkaa näkyä Tämä on paljon vaikeampaa porukan kanssa.